Oi, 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 oi! Morjesta kaikille ja tervetuloa uuteen sekä ensimmäiseen Tommi 526-videoon. Olen pidemmän aikaa jo miettinyt, että olisi kiva alkaa kuvailemaan Runescape-aiheisia videoita, ja nyt on oikea aika aloittaa sellainen. Tosiaan mä pelailen Ironmanilla, Maxed Ironmanilla, ja tää oli Hardcore Ironman, mutta kuolin kesällä, kun disconnectasin demonigorilloilla, ja se oli sen pituinen se. Ei siinä mitään. Mä ajattelin, että voisi kuvata tämmöistä Collection Lock Progress-sarjaa. Ja tosiaan meillä on 707 slottia tällä hetkellä auki. Ja ei mitään pidemmittä puhetta, niin aloitellaan tässä Mastering Mixology minigameillä. Ja täällä meillä onkin jo avattu 2 paikkaa. Näköjään Potion Storage ei ole slotti, mutta sen ajattelin myös avata ja amulettia. No katsotaan kuinka paljon tätä jaksaa tehdä. Ei mitään, ruvetaan hommiin. Tämähän onkin ihan rentoa hommaa, kun tähän on tullut tää Runelightin plugini, joka highlighttaa nämä, mitä pitää tehdä. Ja sit mä oon tehnyt tätä niin, että mulla on vähän kaikkia potioneita täällä valmiina. Että sit jos tulee semmosia huonoja taskeja, esimerkiksi semmosia, missä on paljon näitä, missä on pelkkää samaa, mistä ei tule pojoja, niin sit mä vaan heitän tohon jonkun random potionin ja tulee uusi orderi. No niin, se olikin melkoinen grindi tähän asti. Nyt olisi aika ostaa vähän palkintoja. Pitäisi olla sen verran, että saadaan amuletti. Sitten nämä armorit. Ja vielä toi Potion Storage. Noin. Yes. Sieltä 4 slottia auki ja Potion Storage meni jonnekin. Varmaan pankki. Hyvä. Seuraavaksi olisikin sitten tarkoitus kokeilla vähän tätä Shadows of Morton minipeliä. Ja täältä ei puutukaan kuin Bronze Locks ja Black Locks. Ja olisiko toi joku 1/64 droppi. Mulla on tässä muutama avain ja sit pitää käydä tekemässä pyrelogeja ja hankkia näitä reminsseja ja yrittää saada täältä lockslotteja auki. Jes, se tuli. Black Locksit on sieltä avattu. Vielä bronset. Tää on ihan rentoa puuhaa tää Shades of Morton minipeli. Näitä pyrelogeja saa tuolla afkailtua helposti. Ja nyt kun on tää Goldilocks hommattu, niin saa aina koko inventorin vedettyä näitä avaimia samalla. Niin toivottavasti tulisi Green Logi kohta tästäkin grindista. No niin, inventory-avaimia hankittu ja toivottavasti tulisi tästä nyt Green Logi. Kai se drop-rateen nähden pitäisi olla melkein 50-50, että tää tulisi. Kato sieltä, se tuli saman tien ja nyt se näyttäisi tältä. Shades of Morton Green Logi, loistava. Joo, seuraavaksi ajattelin tulla tekemään vähän barrowsia, tarvitsisi darokit moneenkin paikkaan, niin täällä meillä on 12 itemiä ja 296 KC, niin katsotaan, jos tulisi jotakin itemeitä. Tää on hyvä ikuisuuskysymys, että kannattaako se potentiaali vetää 100% vai mihin se kannattaa vetää, että tulee niiden kamoja. Mun mielestä aina niitä kamoja tulee yhtä vähän ja tälläkään kertaa ei varmaan tule yhtään mitään näin. On kyllä rentoa touhua tää barroussi täällä vähän paremmalla gearilla, kun yleensä aina tosi early gamea grindannut tämän barroussin. Tää Ahrimikin kuolee lepposasti näillä burning klaveilla. Mut joo, sieltä olisi tulossa nyt 300 KC ja nothing. Jatketaan.
No niin, 310 chestiä. Mä en vieläkään tiedä, mitä tää potentiaali kannattaa vetää. 2025 ei mitään haju. Mä oon nyt vetänyt 100, niin näköjään 100 potentiaalilla ei tule mitään. Niin kokeillaan seuraavaksi, ettei tätä potentiaalia ollenkaan. Potentiaal 66 ja no joo, ei tule vissiin runeja niin paljon noissa, jos ei ole potentiaalia. Jatketaan. Jaha, Ahrim Robeskirtti. Se on duplikate, mutta hyvä itemi kuitenkin. Back to back. Ei. Jännä määrä fyrkkaa, 8 GP. Jaha, ensimmäinen elite. Hyvä. Ei ole totta. Toinen Ahrim Robeskirtti. Voi voi. No joo. Duplikateja tulee. Oho, mitä helvettiä. Tuplachesti. Mutta joo. Katsotaan toi Guthan Blades-kirtti, niin toi on muistaakseni semmonen itemi, että sitä on joskus aikaisemminkin näkynyt. Voisiko tää nyt aueta tää Collection Logi? Barrows Chesti ja joo, 4. Guthan Blades-kirtti. Mut joo, varmaan eka tuplachesti koskaan Barrowsista, mitä hittoa. Dopamiinia. No niin, ja tallennus unohtuu. 341 ja Darox Blade Body. Hyvä, näitä Darokkeja nimenomaan just tarvitaan. Jatketaan. Oi, Darok Axe. Tää on parhain itemi, mitä voi saada. Ai että. Ja back to back tulee aina. Joskus. Ja sieltä chesti 350. Ja jumalauta, Guthan Svarspear. Hyvä. Vedetään vielä joku 50, niin on tasan 400. Ja back to back hän tulee aina. Välillä, no Elite Clue Scroll, hyvä. Oho, ja Full Darokit löytyy sitten sieltä. Ja Ahrim Robes, mitä hittoa? DH Full, nyt on kova, nyt on kova, nyt on liian kova. Ei jumalauta, tää on 5. Ahrim Robeskirtti. Kato, back to back, Guthan Skirtti. Katsotaan nyt toi Guthan Skirtti ja toi Ahrim Robeskirtti, niin ne on kyllä molemmat semmosia. Jep, niitä on molempia 5. Jostain syystä niitä tulee koko aika.
No niin, seuraavaksi ajattelin, että voisi kokeilla Moons of Periliä. Ja täällä on yksi collection logi saatu ja 7 chestia avattu, niin harjoitellaan vähän tätä seuraavaksi. Oho, Dual Macchiato. En mä tätä osaa lausua, mutta tämmöiset tuli. Nämä on vissiin ihan jees. Heti ekasta tai 8. Ihan miten vaan. Tää on kyllä ihan perseestä tää Blood Mooni. Tää nyt ei ole paha, mutta se missä tulee se joku tiikeri siihen ja pitää hytkyä siinä, niin siitä ei tule niinku yhtään mitään. Ainakaan vielä. Ehkä 100 chestin jälkeen voi tullakin jotain, mutta vielä tää on tämmöistä harjoittelua. Ja onneksi tuli muuten että tää on kallein yksittäinen itemi, tää Dual Maku Huitteli. Ehkä tätä nimeä nyt ei kannata yrittää edes lausua, mutta kalleimmat yksittäiset itemit. Ja sieltä tuli näköjään joku Combat Task, Speed Chaseri. Otetaan nyt samaan klippiin vielä luutti. Tosiaan täällä on aika paljon Combat Achievementteja, mitä mulla on avaamatta. Tosta saa näköjään 3 pojoa. Joo, otetaan tähän näin. Tuleeko back to back? Never lucky. Jees, jatketaan seuraavaan. Niin totta, nää voi pankittaa. No mitäpä helvettiä mä niitä inventoriin sitten otan. Joo, kyllä mä päätin, että tää jää 2-5, että 13 vedetään vielä ja sekin tekee tästä illasta ihan paska. Oi, ja sieltä Blood Moon Chestplate. En tiedä, onko tää mistään kotoisin, mutta itemi. No niin, pitäisi tulla Combat Achievementti 25 chestia. Ja. No, ehkä mä vielä muutaman. Hei, tää on aika perseestä on kyllä tää Moons of Peril mun mielestä. Tää olisi chesti numero 30. Kyllä me nyt keksitään jotain muuta. On tää ollut vähän sellaista ja tollasta. Ja Eclipse Attila. Vittu kun nämä nimet on niin vaikeita, mutta tää on se jousipyssy. No, pakko se on vielä yksi, jos tulisi back to back. No niin, kyllä se nyt oli Moons of Peril siinä. 24 chestiä ja ei jumalauta, back to back. Kai se on vielä yksi vedettävä. Joo. Ei kai siinä. Yksi vielä. No niin, back to back to back. Jäikos. Joo, 32 KC, 25 vedettiä, 4 itemiä, niin se saa riittää tällä kertaa. Niin katsellaan seuraavassa grindissa. Ei jumalauta, sieltä se tuli. Nice. Eipähän tarvii enää Tormented Demoneja vetää. No niin, tehdäänpäs tästä Ember Light. Onkohan se ihan tälleen? Ehkä, joo, siellä. No niin, tää on hiton nätti juttu. Nyt voidaan alkaa tekemään paljon erilaisia muitakin grindeja tässä. Duke-sullisussia ja mitähän niitä on. Abyssal Sire on kiva vetää näillä. Mut joo, seuraavaksi Chammytaskille. No niin, ja Chammyllä näyttäisi collection logi tältä. 50 tappoa ja Steam Battle Staffeja on tullut. Eli Chammyspearia lähdetään ainakin hakemaan ja osa hilttikin tosi jees. Mutta joo. Joo, tällä tripillä oli ihan liian vähän prayeria suhteessa ruokaan, niin pitää nyt vähän
katsoa, että miten jatkossa tulee näille tripeille. Tää jää vikaksi tapoksi. Tällä tripillä ei tullut mitään. KC tulee nyt 91, eli lähestytään drop ratea Chammyspearille. Oho, sieltä Staff of Death. Miten tää on 8 milliä? No mutta, uusi collection logi, eipä perkele kuolla tähän väliin. Joo, tällä hetkellä hommat näyttää siltä, että 139 KC ja Samorakian Spearia vielä hunttaillaan. Ja 2 olisi totta kai kiva. Jumalauta, sieltä tuli Grandmaster taskille, että nää ei saa osua kertaakaan. Ja ihan passiivisesti. Tosi kova. Ja 6 pojoa tulee tästä. Jes, loistavaa. Ei saatana, toinen Staff of the Death. 1/500, tää olisi voinut olla hiltti. Oho, Godswars Sardi 2, mutta se on dupe. No niin, Chammyspeari sieltä. Yes. No niin, viimeinen Chammyn combat achievementti on tää The Bane of Demons, eli tapa pelkillä Demon Bane spelleillä, ja lähdetään katsoa, miten tää sujuu. Joo, äskeinen yritys meni vituiksi, koska oltiin normissa eikä instassa, niin nyt jos se menisi, se on aina kun yrittää jotain combat achievementtia, tapon jälkeen sitä ei tuukaan, niin hetken miettii, että mikä helvetti meni väärin. Mutta joo, eiköhän se tästä. No niin, KC225 Chammylla saatiin Staff of the Death ja Chammyspeari, tosi hyvä. Nyt me ollaan saatu tässä videossa 18 uutta slottia, niin yritetään saada 20 täyteen. Niin mä ajattelin, että mennään minigameen ja täällä on tää Veil Totemsi. Niin täältä olisi nämä 4 itemiä seuraavaksi luvassa. Ja tää on varmaan viimeinen grindi, mikä me tässä videossa vedetään. Eli greenlokataan nopeasti tää Vale Totems. Yllättävän lepposta on tää Vale Totem minigame. Tää on 315, kun näyttää expaa tunnissa ja aika rennon letkeästi tätä tässä vedetään. Niin tää on varmaan aika nopea greenlogi tää Vale Totems. No niin, sehän oli ihan mukava minigame, se Vale Totems. Meillä on 52 000 Vale offeringia, niin nyt ilmeisesti tästä vaan hastyrummake. Sieltä tuli Entbrantsi. Ei saakeli, meidän pitää kyllä olla pankissa tässä hommassa. Kato, Bowstring Pooli. No, mennään pankkiin jatkamaan tätä. No niin, ja puukko ja maski vielä puuttuu.
me saatiin 4 bowstring poolia. Niin katsotaan, mun mielestä tää nyt menee nyt niin, että jos mä ostan tosta, mulla on 500 pojoa, niin mä ostan tän maskin. Noin. Sitten mä voin myydä sen takaisin. Sitten mä myyn tosta noita bowstring pooleja noin. Ja me saadaan knife sieltä. Niin nyt tää olisi ilmeisesti green locked, yes. Eli 729 lock-slottia tuli sieltä täyteen. Mut joo, päätetään tää video tähän. Saatiin paljon uusia itemeitä ja pari green logia. Kiitos kun katsoit videon ja katsotaan taas seuraavassa videossa. Moi!